kakkosta, kun se... Mä oon kyllä niin likainenkin tämä... Anna se minne! Tuutko tähän viekkuun, että otetaan tää viltti? Mikä tämä nyt on? Allu! Munkin mielestä Eksenter näyttää tosi iso niin hapitus. Hei! Hei! Joo! Täällä! Täällä!
Tuolla on tosiaan se kaari. Ja meni läpi. Thank you.
Sitten. Hyviä! Toi! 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 Toi
Ensimmäisen jakson päälle. Joku 25-0 alkaa. Siinä on tasoittu. Niin, jos on 2 palloa kuitenkin. Mä katsot siellä yhtään palloa. No, en tiedä kuinka. Antaa sä voit siellä puhaltaa. Nyt se korkki on vähän auki, niin ota se siihen varovasti. Voit jättää se siihen penkille sen korkin. Thank you.
lähti kiinni. Se ei tajua olla. Lepsi! Tuoppa tänne, niin kato. On nyt teille! Meidän pärjää se kiinni. Hyvä, kiitos. Voit mennä vaikka... Sä ajat mennessä, niin äiti nukkuu sitä. Ja viski. Ei. No, nuku, kun en mä nukuta. Kyllä ollut laita, mutta... Ensimmäistä minä olen kyllä oikein pahan makuisia karkkeja. Pyssysti. Täällä! Taas on palautin.
Oh.
pysty syömään. Mä pystyn nukaan. Thank you.
Sehän se riittää. Enempää ei voi tehdä, kun riittää kaikki. Miksi ei mene tuo hakemaan tuo kopparilta palvelu? Eikö tosi mikään tuo syötä? Pajat käy. Sitten vaan. Niin, pallo.
Viime, loppusuoralta se menossa. No niin, ja pakki tuli. Ei tarvitse. Vaara! Thank you.
Hey!
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Hyvä.